No niin, nyt supitaan panamu. Ei, nyt se on myöhäistä. Ja palanen siitä vaan, siellä on nyt niitä isoja, otat ihan pienen nökäreen siitä vaan. Miten mä teen sen samalla, kun mä kuvaan? Et miten? No nyt se näki. Tää ei saisi olla se. Tää se ei saisi olla se juttu. Mene vaan, mene. Hoplaa. Anna tää. Ota. Armi, tänne! No nyt. Armi! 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 Tänne! Armi! Anna Amille sie. Armi! Toi. Ami tajus, että oli, mut se ei saanut. Ami! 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 Tänne! Tää on Ami. Noin. Tää ei nyt oikein. Pitää olla tosi tarkka sen kanssa. Se ei saa olla se pussi, se ei saa olla kussu. Vaan se pitää olla se tänne. Joo. Sinä tyttö! Sinä tyttö! Ja Ami poika! Amikin tietää mikä on makupala.